4 erikoisempaa esinettä ja 1 herkku meidän tämänhetkisessä huutokaupassa. Mennään kattoon. Eli löytyy taksamittaria. Sitten olisi 1 vartijan kello. Tää on tämmönen aikamoinen mytikkä. Tässä tulee tämmönen kantokotelo mukaan. Ei tarvitse taskussa kantaa. Ja sitten säteilymittari. Tarkastettu viimeksi 87, eli ei tietoa toiminnasta. Tuohon tää nyt ihan kiva jossain hyllyllä. Jokaiseen kotiin VR on tämmönen valurautainen, älä sylje lattialle -kyltti. Tuo on ehkä mun lemppari näistä esineistä. Ja sitten siihen herkkuun, eli Rootbrygin tämmönen keramiikkaesine. Tää on ihan signeerattu. Näitä ei paljon liiku. Tää on vielä tämmönen iso.